wish that there were more than 24 hours in the day. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Hyvä yleisö! Tänään meidän kanssamme seikkailumatkalle lähtevät mukaan Virpi ja Valtteri. Musiikista vastaa Kajaanin Puhallin-seitsikko, johtajanaan Hannu Backman. Mutta Virpi, minne me olemmekaan menossa tänään? No nythän me lähdetään tosi upean porukan kanssa matkalle Amerikkaan, Las Vegasiin saakka. Ai niin. Ja juhlien pääteema tänä vuonna on Las Vegas ja glamour. Tiedetään, että Las Vegas ja glamour ovat aina kulkeneet yhdessä. Las Vegasia kutsutaan glamouria kuvaavien valokuvaajien paratiisiksi. Itse glamour on englantilaisperäinen sana, jolla tarkoitetaan yleensä julkisuuden ja parrasvaloihin liittyvä hohtoa, tavoittelemisen arvoista rikkautta, kauneutta ja kuuluisuutta korostavaa ominaisuutta. Ja sitä kaikkea te, hyvä yleisö, kohta tulette näkemään. Arvoisa yleisö, ottakaa vastaan vanhat 2011.